Minä äänestän Riitta Uosukaista. En siksi, että minun viran puolesta pitäisi niin tehdä, vaan siksi, että hän edustaa niitä arvoja, jotka ovat meille suomalaisille tärkeitä. Riitta on politiikan ulkopuolellakin luonut uran. Siinä oppi opettajakin. Oppi tuntemaan tavallisen suomalaisen ihmisen työn, arjen, huoletkin. Se on tuiki harvinaista politiikan huipulla. Sillä huipulla Riitta on. Eduskunnan puhemies on tasavallan presidentistä heti seuraava. Ehkä siksi eduskunnan puhemiehiä on myös valittu usein tasavallan presidentiksi. Ja on valittu opettajakin. Minä äänestän Riitta Uosukaista, koska tahdon olla ylpeä Suomen presidentistä. Mittaa elämäntilanteesi. Tervetuloa tutustumaan Generation Golf-varianttiin. 0700 111 111. Harva meistä on rautaa. Frederikin kaikki hyvin livenä! Generation Golf Variant. Autotalo Laakkoselta. Tervetuloa tutustumaan. Jumalauta! Sauhuttele kuule aivan rauhassa. Sä et ainakaan ehdi syöpään kuolla.